Tässä neulekoulussa virkkaamme tämmöisen neliöpalan. Tässä on 4 kerrosta ja palat voi yhdistää joko ompelemalla tai tässä kassissa on yhdistetty viimeisellä kerroksella virkattu yhteen. Eli palasta voi kätevästi tehdä esimerkiksi kassin tai peiton tai vaikka ihan johonkin neuletakkiin tai puseroon. Eli aloitamme tällä ensimmäisellä kerroksella, eli ensin tehdään 8 ketjusilmukkaa ja yhdistetään tämmöiseksi renkaaksi piilosilmukalla tänne ensimmäiseen ketjusilmukkaan. Sitten tehdään 1 ketjusilmukka ja 12 kiinteää silmukkaa täältä renkaan keskeltä. Ja suljetaan kerros alun ensimmäiseen kiinteään silmukkaan. Näin. Katkaistaan lanka. Ja vedetään silmukan läpi. Seuraava kerros tehdään valkoisella ja kiinnitetään lanka tähän ensimmäiseen kiinteään silmukkaan. Ja virkataan 4 ketjusilmukkaa. Ja langan päät voi virkata sitten tänne taakse, eli laitan ne tänne taakse ja sitten kun teen tähän tämän ketjusilmukkoiden juureen teen kaksoispylvään. Viimeistä vaihetta vaille valmiiksi. Ja sitten vielä toinen. Ja otetaan lanka ja vedetään näiden kaikkien silmukoiden läpi. 3 ketjusilmukkaa. Ja aina 3 tämmöistä pitkää pylvästä jokaiseen kiinteään silmukkaan. Ja viimeistä vaihetta vaille valmiiksi. Ja tuohon samaan kiinteään silmukkaan. Ja lopuksi lanka vedetään läpi näiden kaikkien silmukkaan. Ja väliin virkataan aina 3 ketjusilmukkaa. Ja lopuksi virkataan se 3 ketjusilmukkaa ja kiinnitetään alun ketjusilmukkaan piilosilmukalla. Ja tästä jatketaan sitten seuraavalla värillä. Kiinnitetään seuraava väri tähän ensimmäiseen ketjusilmukkaketjuun. Ja virkataan 3 ketjusilmukkaa. Ja tähän samaan väliin tehdään 2 pylvästä. Ja langat voi taas kulkea täällä takana. Ja 1 ketjusilmukka. Ja seuraavaan ketjusilmukkaketjuun tehdään kulma. Eli sinne tulee 3 pylvästä. Kolme ketjusilmukkaa ja 3 pylvästä vielä samaan ketjusilmukkaketjuun. Tähän muodostuu kulma. Ja 2 seuraavaan ketjusilmukkaketjuun tehdään ensin 1 ketjusilmukka ja 3 pylvästä.
ja yksi ketjusilmukka ja sitten taas seuraavaan tulee kulma. Eli kolme pylvästä, kolme ketjusilmukkaa ja kolme pylvästä. Viimeisen kolmen pylvän jälkeen tulee yksi ketjusilmukka ja kerros lopetetaan niin, että piilosilmukka kiinnitetään tähän ensimmäisen, siis alun kolmen ketjusilmukan ylimpään. Ja katkaistaan lanka ja jatketaan sitten toisella värillä. Tehdään neljä ketjusilmukkaa, eli siinä on mukana yksi ketjusilmukka ja tavallaan ensin yksi pylväs. Ja seuraavaan väliin tehdään kolme pylvästä, yksi ketjusilmukka ja taas täältä tulee kulma, eli sinne kolme pylvästä, kolme ketjusilmukkaa ja kolme pylvästä. Eli tavallaan vastaavanlainen kerros kuin edellinen, mutta on sivuissa on pylväsryhmiä enemmän. Ja lopuksi viimeiseen, täällä oli tavallaan valmiina yksi pylväs, eli nämä ketjusilmukat, niin tähän viimeiseen tehdään kaksi pylvästä ja kiinnitetään se tänne ylimpään ketjusilmukkaan piilosilmukalla.